No niin, se alkaa olleen valaamista. Tuohon laitettiin tuommoinen suoja ettei mene sitä kumisesta laipasta vesi sisään. Tuossa on kans suoja päällä tuossa Vilpen läpimetin laipassa. Tuonne nurkkaan tulee se toinen piippu, niin siihen tulee sitten se laippa tuohon pinnan päälle, mutta se saapii sitten asentaa se piipun laittaja, niin semmoinen.